Tää pääsit tekemään päivän kauppaostoksia. Päivän kauppaostoksia on muuten helvetin liukasta ajella tuolla. Meinasin jo toiseen kertaan kaatua. Kaatua tuossa saattaa niin paljon liusua tuon eturenkasta. Ei voi mitään. Tässä olla nastarenkaa talla meinaa. Se on semmonen homma tässä kohtaa. Täytyy sanoa, että hankala ajella. Ei ole pahempaa keliä tänään, että ollaan nähtykään vielä. Otetaan pari pulkkia omena päärynä mehua tässä. Ja... Terve. Terve. No, ei meinaa sattua yrittää kauan. Joo, tossa. Olen.